Matka alkaa kohti Lappia ja ensin tietysti Prismasta tuli vähän kaapin täydennystä haettua autoon ja sittenhän innolla odottaen juhannusretkeä. Nyt on autoa kanssa laitettu sitten vähän äänieristemattoa ja uudet kaiuttimet ja kaikki, niin kiva päästä samalla testailemaan niitä tässä retkellä, että miten ne palvelee. Alkumatka Porvoosta Jyväskylään ainakin sujuu erittäin mukavasti. Ai et, meikäläinen on vähän niinku lomalla. Täällä sitä nyt ajellaan kohti Oulua sitten vielä semmoset 300 kilsaa jäljellä ja on kyllä vapaa fiilis lähtee nyt tonne pitkän työputken jälkeen kohti ihania maisemia ja katsotaan jos ötökät on herännyt siellä ja kävin tuossa ostaa vähän pesutarvikkeita kanssa sitten matkalla, niin jos sais vähän autoa puhtaamaksi vielä, niin sehän saa sitten parempaa materiaaliakin tuolla pidemmällä, niin joo, ei muuta kuin matka jatkuupi. Kesään kuuluu aina pikku tietyöt, mutta sehän ei tässä lomaillessa haittaa, kun ei ole silleen kiire mihinkään, niin voi tässä odotella sitten, että milloin aina valot vaihtuu ja liikenne virtaa siellä. Kettuliinikin on päässyt mukaan retkelle katsomaan ja vähän irtokarkkeja tuli haettua tosta matkaevääksi. Ja musiikki on aina kiva kuunnella tässä reissatessa. Oon saapunut tänne Oulun Best Caravanille ja aika pestä autoa. Katsotaan, puhdistuuko se vai miten meidän käy. Täällä on ainakin hyvin mahtuu aina tänne halliin ja katsotaan, jos siitä vaikka puhdas saataisiin, se olisi kyllä makea. Toimistolla tauko, eli hyvässä rantamaisemassa ja sieltä vähän susia. Kello on 2 yöllä ja valosaa vaan on. Tää on yötä nyö. Eli aurinko ei laske koko yönä. Tää on kyllä siistii. Päivä vaan jatkuu. Ja aurinko pysyy tuolla horisontin yläpuolella. Ei tarvi paljon lisävaloikaan nyt vielä, mutta on niin kiva sitten päästä testailemaan, kun tulee taas syksy ja pimeys. Mut
tuolla se aurinko nyt kahden aikaa yölläkin paistaa. On tullut tässä vähän pysähdeltyä ja kuvattua aina, kun on ollut hyvännäköistä spottia, niin kyllä kelpaa. Ja tulee mieleen, kun tässä viimeksi, tai ainakin jouluna, ajoi tässä tiellä, että nyt on taas puoli vuotta mennyt. Ja kuinka erilaista tää voi olla ympäri vuoden tääkin tiepaikka ja kaikki. Et kyllä Suomi on vaan hieno maa. Huomenta täältä Enontekiöstä Hetan läheltä ja aurinko paistaa ja matka jatkuu kohti Kilpisjärveä. Tuli nukuttu ihan hyvin, vähän liitikoita kiusana kylläkin. Löytyi täältä Kilpisjärven tieltä kauniisti. Kävelee siinä edessä ja on kyllä nätissä maisemassa tämä poro. No niin, kummalle puolelle hän menee. Ja sinne lähti. Siis kattokaa kuinka kaunis maisema kyllä. Suomi on pitkä ja hieno maa ja täällä on kyllä tämmöstä arktista luontoa. Tätä on odottanut. Kilpisjärvellä enää pari mutkaa ja sitten on perillä. Ja puhdasta tunturi-ilmaa kyllä tästä nauttii. Voisi käydä tuolla Kilpisjärven kaupassa, kun pääsee perille ja ehkä ottaa pienet päiväunet ja katsoo, että mihin matka suuntaisi sitten. Eli Suomen maanteiden korkein kohta 565 metriä on siinä ja Ymeri on päässyt tänne upeasti perille tietysti. Tää on yksi lempparitienpätkä kyllä täällä Suomessa on. Siinä on sitä jotain mahdottoman upeata. Kyllä tykkään. Toimii. Upean Kilpisjärven rannalla ja kohta alkaa täällä pyörän purkaus kyydissä. Katsotaan miten se on täällä pysynyt. Niin siellähän on pillari kyllä vielä pysynyt hyvin. Toivottavasti saa pakattua yhtä hyvin sitten takaisin noihin nauhoihin. Niin ei muuta kuin kylillä vähän pyöräilemään sitten varmaan kohta, niin ainakin aurinko näyttäisi suosivaan ja täytyy se mennä kuuluisat kohteet kuvaamaan. Oh,
ollaan kohti Gorsabrua, eli tämmönen korkealla oleva silta, missä on sitten vesiputous alla ja maisemathan on nyt hulppeet, et kyllä pienen matkan päässä Kilpisjärveltäkin jo muuttuu kaikki totaalisesti, että nää on sitä. Ja jäämeri on mukava, pikkasen viilentää keliä, niin on kyllä sopiva sitten nukkumiseenkin. Vähän lampaita löytyi täältä ajotieltä. Nää ei väistäkään niin helposti. On hiljaa. Lampaatkin väistymään. Reitti on kyllä muuten mielenkiintoinen, miten se, mihin tää johtaa. Lampaat nukkuu. Katsotaan, miten pääsee tonne ylös sitten. Kyllä söpö toi pieni lammas tuolla. Vähän alkaa nousemaan. Sitten mennään tämmöselle mielenkiintoiselle sillalle. Täällähän maastorenkaat tulee ihan hyvin nyt käyttötarkoitukseensa. Ja täällä sitä mennään siltaa pitkin. Hampaat juoksee siellä eessä ja Ymeri tulee siltaa yli. Jos vähän off, ihan kun on offroad reitti, tosta ei mentäskään ylös, mutta käännytään tänne oikealle, niin vähän fiksumpaa tietä. Ai että kyllä rupee olemaan jylhää maisemaa ja kettu siellä matkassa mukana. Ihmettelen, mitä täällä tapahtuu ja monta lammaskaveriinkin törmäsi. Sieltä päästään ylöspäin. Vielä on kilsa tätä tietä, niin katsotaan miltä näyttää. Siltä on kyllä todella makea ja vesi kutoo itäisesti tänne sivuun sillalla varmaan näistä vesipitoiksia näistä, niin tuolla se vesi tipahtaa makeasti tänne suoraan. Se on ollut tuon 100 metriä ja tuolla kaukana jossain on halti ja Suomen ryhti. Siinä on 15 kilometriä. Täällä on ihan kiva meteli.
vesi pauhaa. Tuolla. Siellä menee vettä. Kyllä luonto on kaunista. Ja luonnon voima. Tää on makea paikka. Kohti seuraavaa. Katsotaan mihin tie vie. Pysykää kanavalla vaan. Noni, Blåvattnettiin, eli täällä parkkipaikalla on, ja sitten reissu suuntautuu tonne katsomaan, että millainen siellä on ja onko vesi yhtä turkoosia kuin netissä näkee, vai onko käytetty jotain kuvakäsittelyä, mutta siitähän se kohta selviää. Eli matkalla kohti Blåvattnettia. Siitä alkaa polku kohti Blåvattnettia. Kello on nyt jopa 9 aikaa. Ei muuta kuin kipittämään. Mitäs tää oli? 4 kilsaa per suunta muistaakseni. Siltaa pitkin. Vesi virtaa. Kyllä. Blåvattnettia ja kyllä on kauniita noi nyppylät täällä. On vähän erilaista kuin Suomen puolella ja nyt kaunis ilta, aurinko hellii. Täytyy toivoa, että tuolla perilläkin aurinko paistaisi kivasti vähän veteen tai en tiedä miten tosta kulmasta osuu, mutta katsotaan. Tää on tämmönen oiva iltaretki ja ekaa kertaa tosiaan menossa tonne Blåvattnetille, niin odotukset on kyllä korkealla vielä, mitä sieltä näkyy. Ja tää on pitkään ollut semmoinen listalla paikka, jossa haluan käydä, niin saa nähdä, mitkä on sitten fiilikset, kun on käynyt tuolla. Pitkospuut alkaa. Ainakin vähän tässä suon tyylisen yli. Joo. Vähän on kiveä täällä päin, mutta kyllä tonne perille pääsee. Kyllä liikunta tekee aina hyvää. No niin, varmasti yli puoliväliin ja innoissa odottaa miltä se Blåvattnet näyttää. Se on niinku yksi tän juhannusreissun kohokohdista ja nyt on juhannusaatto 10 aikaa, niin tämähän on ikimuistunut juhannus jälleen ja jää taas varmasti hyviä muistoja tästäkin. Se on koko ajan vaan lähempänä. Joo. Toivottavasti ei ole enää pitkä matka. Vähän on pientä kivikkoa ja louhikkoa tää loppumatka, mutta kyllä tää nyt ainakin kuivalla kelillä menee ihan
hyvin vähän varoa mihin astuu ja katsoo, ettei kivet hirveästi liiku tuossa alla, niin pientä tasapainoilua. Ja blowat nyt saavutettu, ai että kyllä on nätti paikka. Oli jokaisen askeleen arvoinen. Wow. What a magical place. Blowatnet. Niin, musta timantti on saatu laivaan ja eli lauttaa ja katsotaan mihin matka vie ja millaiset maisemat tää löytyy. Tää on taas eka kerta tälle autolle, kun se pääsee tämmösen paatin kyytiin. Niin ainakin hyvin mahtuu tänne. Katsotaan miten toimii. Tästä pääsee hyvin katsoa miltä kappe näyttää kanssa. Joo. Kyllä kelpaa. Blowatnetista, niin se oli kyllä älyttömän hieno mesta, että 4/5 sanoisin, että kyllä siellä kannattaa aina käydä vierailemassa ja kätevästi pääsee sitten lautalla siitä läheltä ja sitten kohti Tromssaa tai mihin nyt sitten haluukaan, niin on kyllä hieno paikka, jos Lyngeniin menette, niin Blowatnet ehdottomasti se on kyllä, sen muistaa aina. Suosittelen. Ja Pohjois-Norja muutenkin on kyllä todella makea. Maisemia avautuu. No aika korkeat on kyllä noi kaiteet tehty, mutta tuolla se kaupunki on ja Hurtigruten ja laivakin näkyy siellä rannalla olevan. Se olisi joku hieno risteily. Joo, tällaista. Täällä on.
perinteinen taukopaikka on käydä täällä Breivikin Essulla tankkaamassa. Ja nyt on tankki taas täynnä ja kohti Lofoteja ja katsotaan, että onko siellä sää vähän parempaa. Lupaili, että vähän auringon puolelle voisi mennä illalla. Ja täytyypä lähteä etsimään sieltä hyviä kuvia. Ja ekana olisi tämmönen turistitie Andojassa, jossa voisi nähdä hienoja maisemia. Aivan täällä kylässä täällä vuoren lähellä ja sieltä kiiltää taas mersuja valmiina kohti Ilofoten tai miten nyt sanotaankaan. Täällä kylälästä ollaan. Onhan tää makee peli. Nyt se on taas puhtaampi ja vähän noi pölyt ja sateenroskat on vähentynyt nyt taas. Ja matka jatkuu.
autoja siihen ja Reinebringenin rappusia kohti kiipeämään. Tuon on tavoite tuon ylhäällä. Kello on nyt 8:15, niin katsotaan kauan menee aikaa, että on tuolla huipulla. Aloituspiste löytyy. Eli täältä menee reitti sitten tonne ylös asti. Ja tonne on tavoite. 1978 rappusta. Ja tuolta alkaa reitti. Ja tonne ylös asti on tavoite päästä. Innolla odottaen. Ja nyt te voi alkaa sitten ottaa askeleita. Nää vähenee tässä koko ajan. Sieltä lähtee. Ja matka jatkuu kohti rappusia. Tuolta alhaa tulupas tie näkyy ja kohti ylöspäin. Kyllä rupee vähän tuntumaan tää homma, mut kyllä se siitä. On kaudis maisema ainakin kateltavaksi, niin jaksaa. Huippu lähenee. Kuinka siisti. Siellä on huippu. Melkein pari tuntia kesti ja nyt on täällä. Ylhäällä kyllä on hulppeet maisemat. Näissä kyllä kelpaa olla täällä keskiyön auringossa. Eli aurinko ei laske vaan kauniisti tuolla vuorien päällä. Niin on kyllä nättiä tässä. Sielu lepää vähän tuulista täällä ylhäällä, mutta sehän ei haittaa. On kyllä vimosen päälle niin sanotusti. Ai että. Ja on kiva kun ei ole niin kuuma tässä. Kun yöllä lähtee vaeltaan, niin pääsit ton varjon puolen rinteen tuolla kiipeämään, että jos aurinko porottaisi täysiin, niin kyllä se olisi vähän kuuma tuossa päivällä painaa. Ja mikä tuuri, ettei ole sateita, eikä pilviäkään näy, eikä tuule sen enempää, niin kyllä kelpaa. Ai että. Kattokaa nyt tota maisemaa. Sieltä, ja jos tästä katsoo reuna yli, niin siinä on melkoinen pudotus suoraan tänne ja autokin näkyy tuolla alhaalla. Ja tosta nähdään, että tuolla on ne sillat ja kylä ja tuolla on sitten monta kivaa mestaa. Ja ei voi muuta kuin ihailla. Yes. Beautiful place. Aurinko laskee.
Kyllä. Jokaisen askelman ja rappusen nousun arvoinen. Ylhäältä selvitty melkein alaisena parista rappusta ja hieno on kyllä tää reitti ja kokemus, että jos liikutte täällä päin, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Tässä on, no lämmin tulee joo, mutta tässä on kyllä maisema niin palkitseva tuolla ylhäällä, että ei ole syystäkään, että on kehuttu ja suosittu paikka. Ja nämä rappuset on mukavasti tehty. On hyvän kokoiset askelmat ja kunto on tosi jees. Ja sitten joissain noissa on aina merkitty, että monesko rappunen se on, niin siitä aina sitten voi laskea, montako rappusta on jäljellä sitten, niin sekin aina helpottaa matkan tekoa. Eli tolleen on merkattu, että monesko rappunen on kyseessä. Pari sekaa on vielä olemassa. Kuinka kaunista onkaan yötön yö ja tuo horisontissa hohtaa punaisenaan ja piirtyy siluettina vuoria. Ai että. Loppu häämöttää, nyt on lähellä. Siinä se on Reinenbringeli huiputettu. Siitä lähti rappuset ja tosiaan niitä oli 1978 kappaletta, että kyllä ne vähän tuntu sitten tietysti. Tuli lämmin. Ei muuta kuin autolle ja etsimään uusia paikkoja skauttaamaan keskiyön aurinkoa, kello on jotain 2 aikaa yöllä nytte. Nyt on tosi kiva semmonen pehmeä valo. Pitää jotain pientä evästä ottaa kyllä autolle. Kyllä tässä tonne kiipeämisessä vähän energiaa palaa. Auto jäi tämmöselle maatilalle tänne parkkiin. Näköjään meillä lähti paikallinen opaskin, mutta no niin, jännä. Kyllä. Hyvä turku. Tämmöstä reittiä se matka alkaa kohti tänne ylöspäin, niin kello lähenee taas 12:30, niin eikä siellä ole nätti pehmeä valo, kun ei osu toi keskipäivän voimakas aurinko, vaikka se kyllä sopii kyllä tonne biitsille tietysti. Tää on kuntoloma, vois sanoa. Sekin on hyvä homma. No niin. Matka etenee. Tulikohan taas liikaa vaatetta päälle. Tääkin käy kunnosta nousta täällä ylöspäin. Toivotaan, että näky on taas palkitseva. Terve.
se alkoi kuulemaan ja pientä tommoista pilveä puskee tonne eteenpäin. Pilvien yläpuolella. Tää tommosen sumu. On kyllä hieno. Siellä on matkaa ylös, jaksaa painaa vaan. Kyllä tässä. Hyvä fiilis. Joku käveli täältä ales, joku suomalainen ja näytti kuvan tuolta ylhäältä. Ja näytti ihan tosi makealta, että siellä oli aurinko paistoi ja sumu oli alla, mutta katsotaan kerkeinkö ajoissa sinne, että onko aurinko vielä hyvässä kulmassa silloin. Tavalla tän kärjeä tuolla sitten vielä toi korkeampi missä käyn, mutta tässä on kyllä jo maisema kohillaan yöttömässä yössä. No niin, Norjan reissu on ohi. Kiitos kaikille, kun seurasitte. Ja oli kyllä mahtavaa olla liikenteessä. Ja hyvä juhannus oli ja Norjan lippu tarttui matkaan. Kaikkea hyvää kaikille. Ja laitelkaa vinkkejä ja muita, jos tulee mieleen. Ja kanava seurantaa. Ja pitääpä alkaa suunnittelemaan seuraavaa reissua. Ihan mahtavaa. Ciao!